Jos etsit Tampereen parhaita kullan ja hopean hintoja. Ei, ne ei ole siellä. Ei, eikä sielläkään. Joo, siellä. Kyllä vain. Kirpputori Silinterissä on aina Tampereen parhaat kullan ja hopean hinnat. Sinun ei tarvitse varata aikaa etukäteen, vaan tuot vain esineesi ostopisteen tiskille. Silinterissä asioit kasvotusten meidän mukavien ammattilaisten kanssa. Tässä on Kimmo, joka ostaa tänään kultaa ja hopeaa. Asiantuntijamme katsoo tuomasi esineet läpi paikan päällä maksutta, ja saat itse seurata koko prosessia. Näet, että punnitus, pitoisuuden mittaus ja hinnan määrittely tehdään avoimesti ja juuri oikein. Sitten asiantuntijamme kertoo sinulle, mistä koko kullan hinta muodostuu. Tämä on paino, pitoisuus sekä päivän hinta. Ja mikä parasta, saat maksun heti käteisenä tai 1-3 päivässä tilille. Myynti on helppoa ja turvallista ja voit luottaa siihen, että saat Kirpputori Silinteristä aina Tampereen parhaan hinnan ja ammattimaisen palvelun. Moni yllättyy, miten nopea ja vaivatonta kullan ja hopean myynti on. Ei voi kuin olla iloinen tästä. Tuli näin paljon rahaa ja tää oli tosi helppoa. Ei ollut mitään muuta kuin mielenkiintoista katsottavaa, miten ammattilainen hoitaa asiat. Aivan mahtavaa. Tervetuloa Kirpputori Silinteriin. Meille myyt kultaa ja hopeaa aina varmasti Tampereen parhaaseen hintaan.